Herran kukkaro on rauhan tyyssi ja Naantalin rymättylässä täällä Tuhannen saaren keskellä kainalossa. Vanha kalatorpparitila, joka jalostautui sitten 400 vuotta sitten ryhmien kokouskoulutus ja virkistyspaikaksi. Meillä on punaisena lankana toisenlaisuus, aitous, alkuperäisyys, vähän vanha-aikaisuuskin ja erityisesti yksinkertaisuus. Mä väitän myöskin, että täällä on toisenlaisia tuntemuksia ihmisillä. Kun he tulevat tänne kokoukseen tai koulutukseen tai virkistykseen, niin tämä toisenlaisuus on nautinto monelle. Ja monet ihmiset hakevat elämässä ihan toisenlaisuutta. Ja on tämä paluu luontoon ja paluu omilla juurillensa. Kun ihmiset ovat lapsena kokeneet jotain positiivista ja herkkää ja hienoa, niin monta kertaa aikuisena se palautuu mieleen juuri tämmöisessä ympäristössä. Kovasti tärkeää meillä on nimenomaan tämä ympäröivän saariston villikala, jota me valmistamme, savustamme itse ja loimutamme ja halstraamme ja teemme erilaisin menetelmin sitten tämmöistä alkuperäistä kalaruokaa, merikalaa, luonnonkalaa, mitä täällä on tehty vuosisatoja ja jopa vuosituhansia. Tänne pääsee autolla, tämä on Tuhannen saaren joukossa, tämä Airismaan saari. Silta ohjaa tänne suoraan ja pääsee tietenkin veneellä ja myöskin höyrylaivalla tuolta Turusta. Helppo tulla, mutta jotkut väittävät, että aika vaikea lähteä.